Onko sulla päkiäkipu, joka haastaa sun liikkumistasi? Mä olen jalkaterapeutti Sami Pesto ja tällä videolla mä kerron, että miten sä voit hoitaa sun päkiäkipua. Päkiäkivun ilmaantuminen usein yllättää, koska päkiän alueen kipuja esiintyy ihan nuorista ikäihmisiin ja kivut tulee esiin yleensä ilman mitään ennakkovaroitusta. Kapeat jalkineet ja passiivinen elämäntyyli haastaa jalkaterää ja saattaa hyvin olla kipeytymisen taustalla. Mutta mitä yksiselitteistä syytä on vaikea tunnistaa, sillä päkiäkipuja esiintyy niin huippu-urheilijoilla kuin ihan tavallisilla sukakuluttajillakin. Hyvin usein päkiäkivun syyksi diagnosoidaan metatarsalgia, joka tarkoittaa käytännössä päkiän alueen kipuja tai kipua jalkapöydän luiden alueella. Metatarsalgiassa oireilee yleisesti rasvapatja päkiän alla, jalkapöydän luut tai muut pehmyt kudokset siellä jalkapöydän luiden ympärillä. Päkiän saattaa aiheutua kipua myös rasvapatjan rappeumasta, eli atrofiasta, levinneestä päkiästä tai hermopinteestä tällä jalkapöydän luiden välistä. Puhutaan esimerkiksi Mortonin neuroomasta tai syndroomasta. Päkiän alueen vaivojen yhteydessä usein esiintyy myös varpaiden kipuja tai jonkinlaisia asentomuutoksia, niin kuin vasaran varpaita tai vaivasen luuta. Päkiäkipu ilmaantuu usein kävellessä ponnistuksen aikana, eli kun kehonpaino kohdistuu nimenomaan tälle päkiälle ja niihin kudoksiin kohdistuu siis painetta. Kun varpaat on koukistuneena ja niihin tulee venytystä niihin kudoksiin siellä jalkapohjassa. Yleisesti ottaen ylikuormitus, jalkaterän heikkous tai liian ahtaat jalkineet lisää tämän päkiän alueen kipuja. Tässä tutkimuksessa huomattiin, että erilaisten päkiän kipujen hoidossa niin hyväksi vaihtoehdoksi on löydetty tämmöinen päkiäpehmusten käyttö. Iskuvaimennuksen lisääminen nimenomaan tänne päkiän alle vähentää kipuja ja mahdollistaa sitten kivuttoman kävelyn ja sitä kautta paremman kuntoutumisen sekä metatarsalgian, tämmöisen Mortonin neurooman tai varpaiden oireilujen sitten hoidossa. Conforcellin saumaton päkiäpehmuste on oiva valinta päkiäkivun lievittämiseen. Päkiäkivun lievittämisen kannalta ensisijasta on, että kuormitus saadaan vähennettyä nimenomaan niiltä oireilevilta kudoksilta. Päkiäpehmuste puetaan päälle kuin sukka, niin että varpaat jää vapaaksi, mutta itse pehmuste tulee juuri oikeaan kohtaan, eli sinne päkiän alle. Tässä versiossa on erinomainen istuvuus ja iskua vaimentava materiaali pysyy liikkuessa mukavasti paikallaan ja lievittää kipua sitten joka askeleella. Kangas on pehmeää ja joustavaa, mutta vahvaa, joten se kestää hyvin käyttöä ja samalla ehkäisee kovettumien ja hiertymien muodostumista päkiän alueelle. Toinen vaihtoehto on Conforcellin silikoninen päkiäpehmuste varvaslenkillä. Usein ikääntyessä tai vasaranvarpaiden liitännäisoireena päkiän rasvapatja saattaa siirtyä tai päkiän rasvapatjan atrofian myötä rasvapatja ohentua ja paljastaa näin jalkapöydän luiden päät, jotka kipeytyy sitten kuormittaessa. Tällainen silikonipehmuste tarjoaa loistavan iskuvaimennuksen ja suojaa kipeytyviä kudoksia liikkumisen aikana. Pehmuste on helppo pukea, tämmöinen lenkki pujotetaan toisen tai kolmannen varpaan ympärille ja sukka päälle ja sitten on tämä pehmuste valmiiksi käytettäväksi. Päkiäkivun hoito kannattaa aloittaa helposti ja hankkia omaan käyttöön sopiva päkiäpehmuste. Mikäli hoito ei auta tai kivun lievitys ei ole halutunlainen, kannattaa ottaa yhteyttä jalkaterapeuttiin, jotta syyt kivun taustalla voidaan sitten tutkia. Näin voit nauttia elämästä ilman päkiäkivun aiheuttamaa vaivaa.